Jaaha, terve vaan kaakille. Lienneköhän tämä nyt se lumi-inferno, mistä ne haastaa sille lähes aina välillä. Pitää varmaan pistää tähän pikkuvuorottiin tuo traktorigeneraattori perään. Saattaa vähän semmoset merkit nyt ilmassa, että saattaa olla sähkökatka huomissa tai yössä ja tunne. Tuon on vuorona tuon traktorinkin tommosen jääkuutioita. Pitää laittaa se lämpiin ja kokkailla se myöhemmin. Olisiko se hirveän halukas lähtemään kääntiin, niin saa se generaattori sen perään. Minäpä ruppaan johtoon virittelemään. No niin, nyt se on vuoroti lämpimässä. Se muutaman tuntin vuorona tämän näköiseksi. Traktori aika haaskan näköinen. Varmaan tehokkaampi nyt kun on noin möyräkkä tuo konepeltikki. 100 hepponen on ainakin. Nytpä siinä ei muuta kuin siinä rupes letkun lämmiti tohaajamaan. Ei muuta kuin ootella vaan. Tää kokkela ei oo paljon pakkasta, niin tunnin päästä tärrätte pyörimään. Pistetään tähän se generaattori. Ei jouta ihan pilikkopimmeissä, jos katkii sähkö. No niin, nyt se on ollut vuoroti siellä tunnin verran lämpiämässä. Keli taitaa vaan tihentyä. Ei ainakaan hällitä. Aika kovasti on ruvennut tuulemaan. Saattaa olla tosissaankin riskit. Katki jää nuo sähköt tossa ennemmin tai myöhemmin. Se on aika pahaa täällä meilläkin, kun meillä on tuo puukeskuslämmitys, niin jos sattuu olemaan tuli kattilassa, niin se on paha, jos katkii sähköt. Se ruppaa äkkiä kiehumaan se vesi sillä paine nousee hillittömän. Saattaa äkkiä olipa vaarallista. Siinä on satanut alijäähtynyttä vettä, on tullut aika mukava jää. Onneksi on tuohon alarannan tai luntakin työntänyt, niin ei oo ihan kokonaan tuon jään paitsi. Ei näköjään tällä ruopalla nimittäin taida sille mennä. Vähäinettähän vähän nuortin päältä lunta. Ennen kuin kokkeillaan pyörin. Eikö siinä olla kun tunnin verran lämpimässä, että toivottavasti lähtekään. On tämä kyllä ollut hyvä aina lähtenyt. Nöyrä peli. Nythän se ei tietysti lähde kehuun. No on tätäkin. Käsittämättömän paljon on työntänyt. Se hyvälle aikaa. Niin kuin löpöhana aaki. Kokeillahan ensin lähteekö se käynti ennen kuin ottaa lämmitysjohtoa pois tuosta. Nyt se loppu kuule pikkuvuorten talviloma. Kokeillahan mitä sinä sanoo. Hehkutusta ja hehkuttaa rähtikää. Hyvä vuorti, hyvä. Kyllä se on kiltti. Kilttirakkari. Mä pitää ottaa tämä lämmitysjohto mukaan. Tämä on laitettava tuolla pihassa lämpimään. Varalta pistettävä valaamme tuohon paikalleen tuohon. No, nyt on tuo haviikki turvannut. No. Ei semmonen
ton lämmitysjohto mukaan. Saapi tuolla pihassa pistettyä sitä lämpiin. Varaita laitetta vastaavalle. Jos huomulla onkin sähköt poikki, kun tuo kello soi. Tuolta on ankkeen täihin lähtöhuomulla. No, minäpä perruttelen tämän tonne generaattorin luokse, niin pistetään generaattori perään. No niin, nythän se on vuortissa generaattori perässä. Tein tähän tämmösen äärimmäisen hieno sijasuoja aikanaan Rahainsa oli muovitynnäristä. Mä kun kun yllä se joutuu täällä ulkona pyörittämään tätä, niin se on ihan sija-armoilla muuten generaattori itessä. Tämä on tämmönen aika vanha tämmönen linssimerkkinen generaattori. Saattaa olla italialaisvalmistainen. Ilmeisesti ihan laatupeliä näin minä on kuullut. Täällä on henkireikä täällä takapiässä. Sekin on tämmönen sateensuoja. Tämä on toiminut tämä tynnyrin viritys niin yksinkertaisuudesta huolimatta niin äärimmäisen hyvin. Pystyy yleensähän näitä pitää pyörittää myrskykelillä, kun silloinhan ne sähkökatkokset ja vettä tullut kuotamalle. Lunta tuiskuttaa ja muuta. Tuolla se on ihan hyvässä suojassa. Nytkin tuo pitää laittaa tuohon ulos jätteko aamulla ani varhain pitää lähteä taipaleelle, niin pitää laittaa valmiiksi tuohon sähkökeskuksen viereen tämä, että jos tarvitsee laittaa aamulla pyörimään. Ei tarvii lähteä sitä ehtimään tuolta maailman äärestä. Minun pitää vielä linkata tuohon tolpan juureen paikka, että saadaan tämä siihen. Laitetaan sitten tämä tuohon hallille. Vielä joutuu härneemään tämänkin valaametin pyörimään. Pitää tuohon pikkusen yrittää väylleen aadata tuohon pääkeskukselle, että saapi tuo generaattori siihen viriteltyä. Enpä tullut ajatellekään, että siinä on niin paljon lunta. Ei siihen pysty tuota generaattoria perruuttamaan. Meillä on pihalla tämä pääkeskus, niin se on tänne ulos laatettava tämä systeemi. Ois kivaa, kun ois katouksessa näilläkin liian. Eipä ole. Eipä ole, ei. Siinä se on. Otan tästä vähän väylleen. Talve yllätti taas aattelia. Onpas siinä lunta? Täällä tahto täällä maaseudulla aina olla tälle iltasella töihin jälkeen, niin tänään kaikenlaista mukavaa puukua, että eipä oikeastaan kyllä tarvitse telekkaria pahemmin katsella. Ei kerki. Jotta tänäkään iltana kerinä uutisia katsomaan. Ei tiedä maailmanmenosta mitään. Saattaahan se toisinaan olla parempi, kun ei tiedä. Helpommalla pian. Vähemmällä vaan, tuskalla. Saatahan siitä vielä vähän. Vielä pikkusen lunta paikka. On tänä talvena kyllä varsin mukavasti tää lunta. Ajattelin, että on vasta tammikuun loppupuoli ja lunta on hirveä.
Oli jo tätä tahtia jatkaa, niin on sitä keväällä lunta. Monestihan se vielä helmikuun lopullakin sattaa ja saattaa vielä maaliskuullakin sattaa lunta. On sitä jo mahdottomuus. Ei oo ollutkaan tämmösiä näin runsaslumaisia talvia. Eipähän tarvii valittaa teet mukaan lunta. Kyllä on. Kyllä muuten lunta on. Jaha, nyt se mennäkin takaperin. Juutas. Luville. Aina tässä kyllä tuolla hermu pitkälle tällä alatalakkarilla, niin sattuu sopiva lumikeliin. Arvoin tuolle 50 metriä. Hyvä lingonotto tehnyt alatalakkarin pois. Siinä mielessä kevyet tekonahan se kyllä on. Vähän tommonen peltilinkko, että aina pääsi semmonen mehtäteitä linkkoon. Umpusolomussa on hyvä linkko. Ennen aikaan linkottiin mehtäteitä. Oli karkata touhu. Joo, no kyllähän siinä nyt on sen verran päälle. Suohan tuo pistettyä tuo veneen ranttari siihen paikalle. Läpäkään tämä valaametin kiinnittämässä tuonne homman kottinsa, niin pistetään generaattori paikalle ja katsotaan miten se pistetään. Eli se ei kun parannoo. Saattaa olla meillä huomenna aika mielenkiintoiset paikat. Pitää lähteä tuolla töihin tuolla vanhalla Volskilla. Vaimo lähtee tuonne asialle. Tuolla meidän nelivetoaatolla, mikä olisi kyllä oletettavasti huomenna aamuna ihan aika mukava kulkupeli. No, jopa siinä. Katsotaan. Päässä Volski semmosen talavitestin tosta. Onhan ne semmosilla ajana ennen. Tommonen ikivanha kolhu on mulle. Niillähän on ajanut ennen vanhan. Miksipä ei nyt? No niin, nythän siinä on meillä generaattoritraktorille paikka valmiin. Tirrautettavaa. Portissa on valot ihan niinku kynttilät palaa tuolla kellossa. Ei oo ennen ihan ruutuven loitossa. Vähän umpujat hapaittuna 40 vuotta. No niin. Otas tämä tähän. Kaikki on varaa, mutta tuossa on tuo pääkeskus ja ensinnäkin pitää laittaa tämä maadotuskaapeli tuosta generaattorista tänne maadotuskupaarin kiinni. Sopii maadotuksen tuo generaattori. Kutsita heijä. Kohta mennään nuriin. Minä käyn hakemassa tuo. Tänäpähän minun vierestä tarvitsee hakea. Voidaan pistää tuosta tuo liitäntäkaapeli kiinni. Tuossa on kojeen vastike tuossa tolopassa, mistä pystyy syöttämään varavoimaa. Tänne pystytte täpseli kiinni. Ja sitten jos sähköt katkii, niin täällä on täällä keskuksen sisällä verkonvaihtokytkin, mistä pystyy vaihtamaan
valtakunnan verkosta tämän meidän sähkösysteemin traktorigeneraattorin perään. Mutta sitäpä me katsotaan siinä tapauksessa, että tässä käypi sille ohraisesti, että katki janno sähköt. Nää vuoroon tämä generaattori nyt reissun sisään tässä sijaan suojaa, ettei tämä ihan muumi ja tuohon lumma. Ja sitten jos tullaan se sähkökatka, niin katsotaan sitten porukalla, että miten tämä pistetään toimintakuntoon. No niin, nyt on tehty muutamia tarpeellisia valmisteluja tämän lumimyrskyn varalle. Keli eiku äättyy vaan. Elikkä generaattori on tässä valmiina paketettu reissun sisään. Se on kytketty jo valmiiksi tuohon pääkeskukseen. Ei tarvitse sitten, jos sähköt katkii, niin muuta kuin lyö vuorti tulille ja sieltä vaan no kierrokset semmosiksi tuosta ulosoton kierrokset, että jännite on oikein ja taajuus oikein tuossa syötettävässä sähkössä tuohon. Sitten käännetään varavoiman puolelle tuosta verkonvaihtokytkimästä ja traktori on lämpimässä sillä tavalla, että se on aina tunnin lämpimässä ja tunnin poissa lämpimästä. Se on aina kääntiin lähtee kunnossa ja traktori on tankattu, tankki on täynnä ja tämä on kaikin puolin tässä, vaikkakin joutuu olemaan täällä lumituiskussa olettava traktori, mutta tässä on nyt kaikki valmiina sitä varten, että jos sähköt napsahtaa poikki, niin ei tule mitään hirvetä katastrofia siitä. Eiköhän siitä selvitä. Katsotaan jännityksellä seuraavia tunteja, miten tässä käy. Näyttää aika lupaavalta kyllä sen puolella, että saattaa sähköt napsahtaa meiltä. Säävarma verkko tekivät tässä muutama vuosi sitten, niin on se siinä mielessä säävarma, että joka myrskyllä kyllä varmasti sähköt katkii, että ei ole ikinä ennen katkenut näin usein sähköt nykyään. Sitäkö tarkoittanut se säävarma verkko? Vissiin. Mutta jäähän oottelemaan, mitä tapahtuu. Ei sitä sähkökatkosta nyt sitten tullut kuitenkaan. Säästyttiin tällä kertaa siltä. Elikkä nyt pitää meidän demonstroida tämä tilanne, että kuvitella, että nyt on sähköt poikki. Ja pistetään tämä generaattori toimintakuntoon. Eli tämä generaattori on nyt tästä kytketty niin tuohon pääkeskukseen. Siellä pääkeskuksessa on tuo kojevastike, minkä kautta tuo generaattori tuottama sähkö suohaan tänne pääkeskukselle. Ja tässä meidän pääkeskuksella on tämmönen verkonvaihtokytkin tässä, mistä pystytään vaihtamaan. Nyt on tuo niinku valtakunnan verkossa ja sitten kun käännetään verkonvaihtokytki toiseen asentoon, niin silloin syötetään generaattorilla virtaa tähän meidän järjestelmään. Elikkä pistetään nyt tuo toimintaan tuo generaattori. Eli kaikessa yksinkertaisuudessa laitetaan traktorista voimaotto päälle. Traktori voimaotto pyörittää tuolta generaattoria. Sitten on tuttu sähkömies ystävällisesti mulle rakenti tämmösen, tuo on vanha tuo meidän generaattori, siinä on hirveän huonot nuo mittarit, mitkä mittaa jännitettä ja taajuutta. Ja Suomen sähköverkossahan on jännite 230 volttia ja taajuus 50 hertsiä. Ja se jättää kaasua säätämällä taajuus ja jännite oikein.
Ja lisätään traktoriin kaasua sen verran, että jännite nousuu tuohon 230 volttia ja taajuus 50 Hz. Pikkusen on tuo Wortin käsikaasu vähän semmonen, että en mä en oo ihan hirmut herkästi tarttuna. No niin, nyt meillä on taajuus 50 Hz ja jännite 230 volttia. Tämmöset mittarithan on yleensä noissa generaattoreissa itsessään. Mutta tämä on tämä irtomittari siitä kätevä, että kun pistetään tuo varavoima käyttöön, niin sitten tämä mittari voidaan siirtää sisälle. Ja siellä sisällä pystyy seuraamaan, että jos kuorma muuttuu, niin silloin tahtoo traktorista pikkusen kierrokset tippuu ja aika äkkiä tuo taajuus varsinkin muuttuu. Jotkut sähkölaitteet on aika herkkiä tuolle taajuudelle, että taajuus saisi pysyäkin 50 Hz aika tarkkaan. Joo, nyt meillä on tuotetaan tuolla generaattorilla oikein taajuusta ja oikealla jännitteellä olevaa sähkövirtoa, eli nyt voidaan muuttaa tuolta Piakeskuksesta sitten tuo syöttö tuonne. Nythän olisi tietenkin, jos olisi sähkökatko, niin ei olisi tuolla virtoja valtakunnan verkosta, niin sitten käännettäisiin vaan tämä verkonvaihtokytki tuohon toiseen asentoon, niin silloin syötettäisiin tuolla generaattorilla sitä sähköä tuohon meidän omaan talon käyttöön. Se on kyllä täällä maalla erittäin tarpeellinen laite, tämmönen varavoimageneraattori, kun hirveän usein on nykyään noita sähkökatkoksia ja varsinkin tosiaan tuo puukeskuslämmitys ja sähkökatko on aika paha juttu. Kattila voi kiehua ja vahingossa tapauksessa puhaltaa kuumat höyryt pihalle sieltä. Onhan niitä jopa räjähtänyt kyllä kattilalla. Mutta näin yksinkertaista se on tämä sinällään tämä varavoiman käyttöönotto. Sitten tässä meidän tapauksessa meillä ei ole mitään merkkivalloa tässä Piakeskuksessa tuossa, että mistä näkyy sitten milloin on valtakunnan verkossa sähköt, niin käytännössä pitää sitten välillä käydä aina kokeilemassa vain tuosta verkonvaihtokytkimästä pitää käydä välillä kääntämässä takaisin valtakunnan verkolle ja katsoa, että on sähköt tullut. Mutta eipä siinä muuta. Näin se toimii. Kyllä se tuossa jossain vaiheessa vielä se oikein sähkökatkoskin tullut, niin laitetaan sitten tämä ihan virallista toimintaa generaattori. Minäpäs lähden tämän piastamaan tuosta Wortin perästä nyt poikkeen ja otetaan seuraavaa myrskyä. Kiitoksia teille seurasta.